Hei! Olen kenttämaa Jari. Ja tänään tulin puhumaan muutaman sanan ihmissuhteista. Ja ensinnäkin suhtautumistapojen muutoksista ja niiden vaikuttajista siihen, tai vaikutuksista siihen arjen rytmiin. Mitä se sitten onkin, onko se kuntosalia, työtä, kauppareissuja, lasten vaihtoja, vaihtoa, sukulaisten tapaamista, kavereiden näkemistä ja kaikkea tämmöistä. Toimin tosiaan täällä Rovaniemellä hyvinvointivalmentajan sekä urheiluhielojan tehtävissä. Ja yleisesti ottaen jaan hyvinvoinnin niin fyysisen hyvinvointiin. Eli siellä tulee se urheilu, liikkuminen, aineenvaihdunta, kaikki semmoinen, mikä herättää sitä aineenvaihdunta. Sitten puhun henkisestä hyvinvoinnista, mentaalisesta hyvinvoinnista. Siihen nostan enemmän tätä mielentyön, ajatustyön ja kaiken semmoisen prosessoinnin huomioimista. Ja sitten sitä sydämen roolitusta ja sydän toiveiden tai sydänhalujen unelmien kohti etenemisestä ja kaikesta semmoisesta. Ja tänään oikeastaan tulin puhumaan siitä, että miten me kohdataan niitä ihmisiä siinä ympärillä ja miten ne mahdollisesti haluaa tulla kohdatuksi. Kaiken pääroolituksen takana voisi oikeastaan ajatella olevan erilaisia rakkauden tapoja, joita ihmiset osoittaa. Gary Chapman puhuu niistä esimerkiksi. Olen niistä kertonut jo aiemmin, semmoinen kuin 5 rakkauden kieltä. Ja joka tapauksessa siellä on olemassa semmoinen omanlainen kielensä itse kullakin, joten osoittaa niitä rakkauden osoituksia. Ja pääpiirteittäin on olemassa 2 vastakohtaa. Rakkaus ja pelko. Ja liian voimakas kiintyminen siihen kumppaniin yleensä herättää pelkoa, joko meissä itsessämme tai siinä kumppanissa. Ja kuitenkin ideana on se, että me päästään osoittamaan rakkausta ihmissuhteessa ja myös vastaanottamaan sitä. Monesti me annetaan ja osoitetaan sitä rakkautta, vaikka mitenkä eri tavoin. Ja näin ollen sitten, jos sillä kumppanilla on se erilainen rakkauden kieli, niin sitten ei tule sitä välimaastoa, jossa se rakkauden kohtaaminen tapahtuu. Niin kuin pääpiirteet. Eli meidän on hyvä päästä siellä mielen tasolla yhteyteen ja sitten siellä sydämen tasolla yhteyteen. Ja yleensä aina jokin tekijä on siellä taustalla. Ja mikä tuo tekijä? Hyvin usein taustalla on tunteet. Mitä ikinä se eri tilanne, tapahtuma tai ihminen meissä herättää, niin on hyvin usein tunteet, jotka sieltä nousee tärkeimpään rooliin. Ajatellen vaikka lapsien kasvatusta, niin on hyvä päästä sinne lapsen tunnemaisemaan sisälle ja nähdä se lapsen halu, toive, itku, ilo, suru ja muutoin. Ja sen kautta päästä roolittamaan. Ajatellaan nyt vaikka semmoinen tilanne, että ollaan synttäreillä ja joku, tämä lapsen kaveri saa paljon lahjoja, niin sitten sillä lapsella nousee paha olo tai tunne siitä, että hän ei saa lahjoja, niin sitten voi esimerkiksi nostaa esiin sillain, että ymmärrän, että sulla on paha olo, kun sä et saanut tänään lahjoja, että hänellä oli tänään ne synttärit, niin hän sai niitä lahjoja. Ja toki on sallittua tuntea sitä tunnetta, niin sitten voi alkaa purkamaan sitä, että sitten hänelläkin on ne synttärit tiettynä ajankohtana ja sitä kautta lähteä kohtaamaan sitä lapsen kipuilua, ennemmin kuin vain väheksyy tai kieltää sen kokoon, sen lapsen tunteen. Ja näin ollen lapsi saa niitä avaimia sinne
tunteiden kertomiseen, esittämiseen ja kokee, että kaikenlaisia tunteita on olemassa ja on hyväksyttyä kokea. Palaten vielä tähän sydän- ja mieliyhteyteen. Niin ensin on hyvä tietenkin tutkia niitä omia ajatuksia ja prosesseja ja sitten vietävä ne sinne niin ikään sydämelliseen tekemiseen ja ulosantiin. Ja ihmissuhdetta ajatellen, niin muistan kerran tutkin yhtä lähdettä ja luennoitsijaa, ja hän toi esille sellaisen, minusta se oli tosi hauska, niin haluan kertoa sen tässä, että jos ostaa sille kumppanille yhden ruusukimpun kerran vuodessa, niin se voi olla semmoinen tosi mahtava tunne, että jes, hienoa, sillä hetkellä. Ja kuitenkin, jos tekee silloin, että antaa yhden ruusun aina silloin tällöin, niin sillä yhdellä ruusulla voi olla suurempi merkitys kokonaiskuvassa kuin sillä, että antaa kerran vuodessa sen yhden ruusukin. Tämmöisiä mietteitä tällä kertaa. Ja tulen varmasti tekemään myös jatkossa näitä videoita. Kirjoitan myös ihmissuhdeblogia, jossa on enemmän minun näkemyksiä, niin sitä kautta voi tutkailla enemmän. Palataan asiaan.